Vähintään 4-2. Tää ollaan nyt Lahdessa McDonaldsissa. Mennään syömässä käymään tuolla noin. Salamaa. Laminen jamaa sitä. Kama. Nyt on syöty. Seuraavaksi lähdetään jatkaa matkaa kohti Vantaata. Hotelli Vantaa, jossa pelataan tosiaan Finnish Open. Kato, aurinkokin alkoi pikkuhiljaa paistelemaan näin sateisen aamupäivän jälkeen. Tosiaan nyt olisi Finnish Openin kisaviikonloppu ja mä päätin, että mä teen tästä YouTube-videoa. Tervetuloa seuraamaan siis meidän kisaviikonloppuun Finnish Openissa. Nyt ollaan saatu pelikamppeet päällä, ollaan päästy matkustettua tänne Sokos Hotelli Vantaaseen. Ensimmäisenä pelataan junnut, alkaa kello 19. Ensimmäisenä vastassa Pennasen Onni ja lähdetään kattoo miten peli kulkee. Joo, ei mennyt ihan putkeen hävisin 3-2 heti 11 matsetikkaa ohi ja semmoista ihan perussettiä. Vika erä heti täpöt kuitenkin, jotain positiivista, mutta ei mitään. Nyt on laskettu seuraava peli, joka on huomenna uudesti junnut itse asiassa aamulla heti. Sen jälkeen avoinsarja. Varmaan kuvailee jotain pientä vielä tässä illalla, mutta katsotaan miten etenee. Se olisi perjantaipäivä pikkuinen taputettu pulkasta, ollaan pikkasen jo lauantain puolella, mutta nyt lähdetään unten maalle ja untapalloon ja hyvää yötä. Hyvää huomenta. Finnish Open päivä 2. Heittelen vähän kylmiä ja valmistautu peli eka peli kello 10. Vastustaa en muista, mutta eihän sitä väliä. Täysin lähdetään pelaamaan. Tosiaan nyt olisi avoimen sarjan vuoro. Junnut ei nyt ihan niinku, varmaan kuultikin äsken, että ei ihan niinku putkeen mennyt. Mutta nyt on avoimessa sarja sitten Pajamäen Santeri vastaan. Varmaan hyvä matsi tulee. Santeri pelaa sen verran kovaa. Mutta lähdetään haastaa ja antaa omasta parasta. Katso mitä tänään lähtee. Joo. En mä tee vielä yhtä mitään. Avoimen sarjan eka peli, voitto. Aina varma. 4-0. Nyt otetaan pikku breikkiä, käydään kaupassa tässä näin. Ja sen jälkeen 15-4-5 jatkuu seuraava peli. No suklaavat on kyllä nyt ainakin. Minkä tahtis, mikä on hyvä? Nää on maukkaa, Nää on 2 tommosta.
jotain juotavaa mitä. Rafa ottaa Mountain Dew ja meikä ottaa muumilimpari. Aina varma ja perinteinen muumilimpari. Nyt tuli tähän kakkoskerrokseen tähän tulisuudelman eteen, niin napostelen vähän tuplaa. Ja sitten muumilimpari ja tommoset äpöykset on Rafalla ja odotellaan seuraavaa peliä ja pidetään lepiä ja lataudutaan. Mennään kattoo Juhon peliä, Rautiaisen Juhon peliä, sillä alkaa ihan just se peli, niin mennään kattoo sitä Rafan kanssa. Helppoo! Seuraava peli Jimmy Nielsenia vastaan, taululla 21. 25 minuuttia, niin sitten alkaa. Ja sitten olisi vuorossa vähän World Cup of Darts ja siellä on Germany and Czechia peli. Finnish Open päivä 3. Lähdössä aamupalaatteessa. Sen jälkeen heittele kylmiä. Yllättävän hyvin nukuttu yö oli. Ei siinä nyt sai nukuttua, niin mukava homma. Nyt mä käyn laskemassa yhden pelin ja sen jälkeen heitän kylmät ja sen jälkeen pelaamaan. Kamppeita haetaan. Oma peli ei mennyt mitenkään ihan putkeen. Hävisin 4-3. 5 matsin piti tikkaa Deciders, missä 3-8, mutta seuraavaa. Nyt laskeskellaan vähän pelejä. Mulla on 1 peli tulossa. 30 sai laskusta nyt ja etis muuta kamppeet mukaan hotellista ja sit mä otan itelle uuden hotellihuoneen tosta noin. Tosiaan kun on tiistaihin asti täällä näin, mutta nyt laskemaan. Pelit on loppu, niin vuorosta tai muuta.